Valmis? Yes. Liike alkaa. Liikkeelle mars. Sivu. Käännös vasempaan. Liike 7. Liikkeelle mars. Sivu. Käännös oikeaan. Normaali käynti. Täyskääntö. Hidasta käyntiä. Sivu. Normaali käynti. Sivu. Liike 6. Liikkeelle mars. Sivu. Käännös vasempaan mars. Liike 6. Kiitos. Yes, wow! Hitto nyt pomppui. Hyvä jojo. Sitten. Kuva putkella kaikki. Sitten otetaan vaikka liikkeestä maahanmeno. Hei, semmonen huomio liikkeenohjaaja, että jos te täytyy kuvata, niin älkää ottaa kauheasti tuonne aurinkopäin, siitä ei saa varmaan mitään selvää jälkikäteen. No, otetaan sittenkin näin päin tonne suuntaan ja sä saat kuvata sen. Oletko valmis? Jep. Liike alkaa. Liikkeelle mars. Sivu. Kätky. Maahan. Matka riittää. Palaa koiran luo. Käsky. Sivu. Kiitos. Wow! Yes. Jeps, eli sit luokse tulo. Otetaan tälle samoin päin, niin saa kuvattua hyvin. Liike alkaa. Jätä koira. Odota. Matka riittää. Käsky. Sivu. Kiitos. Suoraan mun nyrkkiin päin juokse. Pölkky päähän. Sitten otetaan Vähän liian pitkä vauhti taisi tulla tossa. Kaunia vauhti. Sitten otetaan vaikka nousukäsky. Voisi tulla vaikka ja Sivu. oletko valmis? Jep. Liike alkaa. Käsky. Maahan. Jätä koira. Odota. Matka riittää. Istu. Maahan. Istu. Istu. Maahan. Palaa koiran luo. Käsky. Sivu. Kiitos. Yes. Ihana. Wow. Huomasit, että hämääntyi, kun tehtiin pidemmän kaavan mukaan. Niin. Tänne, tänne. Yes. Sitten voidaan ottaa kapulanpito. Hei. Otaks edes vai sivulle? Edes. Sivu. Hyvä, siirry vaan sinne eteen. Käsky. Käsky. Kiitos. Juhu!